ministeri. Hyvä kirkkoherra, kiitos, että saimme tulla tänne pitämään juhlaa ja hyvä. En muuten ole näin täyttä Meilahden kirkkoa menneenä vuosina nähnytkään. Aivan mahtavaa. Oli myös kunnia saada puhua samassa tilaisuudessa piispan kanssa. Olen ymmärtänyt, että aivan kaikkialla Suomessa se ei olisi mahdollista. Tänään enemmän kuin koskaan meillä on syytä seistä Israelin rinnalla. Lokakuun 7. päivän tapahtumat synnyttävät meille uuden muistopäivän Israelin ja juutalaisen kansan traagisessa historiassa. Olin hyökkäystä edeltävänä iltana 6. lokakuuta perjantai-iltana puhumassa Järvenpään kirkolla siellä pidetyssä Israelin tapahtumassa. Käsittelin Israelin turvallisuusasemaa ja luin psalmin 83 osana puhettani ja se kuuluu näin. Jumala, älä enää vaikene, älä katso ääneti, älä ole niin hiljaa. Sinun vihollisesi riehuvat nostavat uhitellen päätään. He punovat juonia omaa kansaasi vastaan. He vehkeilevät sinun suojattiesi pään menoksi. He sanovat, me tuhoamme heidät. Tehdään loppu koko kansasta niin, että Israelin nimikin unohtuu. Tässä viittasin holokaustiin ja toki niihin moniin vihollisiin terroristijärjestöihin, joita siinä Israelin ympäristössä on koko sen olemassaoloajan ollut. Seuraavana aamuna heräsin tuon psalmin todellisuuteen. En voinut uskoa, että sellainen oli tapahtunut. Entistä traagisemman tästä tapahtumasta tekee se, että niin monet tahot, media ja aina YK-pääsihteeriä myöten tarkoituksellisesti vääristelevät Israelin historiaa, jättävät täysin huomiotta arabien, nyttemmin palestiinalaisten ja Hamasin roolin kaikkien sotien ja väkivaltaisuuksien tähdistöön. Tämä väärän todistuksen antaminen juutalaisvaltiosta yllyttää kansakunnan antisemitismiin, minkä olemme jo nähneet nousevan ympäri maailmaa. Vietimme juuri 24.10. YK:n kansainvälistä päivää, ja juuri tuona päivänä pääsihteeri Antonio Guterres piti turvallisuusneuvostossa puheen, jossa hän vääristeli Israelin lähihistoriaa hämmentävällä tavalla, syyttäen sitä epäsuorasti, mutta selkeästi Hamasin hyökkäyksestä ja siitä, että israelilaiset ovat perustaneet siirtokuntia länsirannalle, tai oikeammin Juudean, mistä juutalaiset ovat saaneet nimensä, ja että tuo olisi yhtenä syynä ja osatekijänä tälle hyökkäykselle. Meidän on pakko kysyä tänään, mikseivät juutalaiset saisi asua ikiaikaisilla asuinseuduilla länsirannalla, eli Juudeassa. Kun yleensäkin kunnioitetaan alkuperäiskansojen oikeuksia omiin historiallisiin maa-alueisiin, niin miksi juutalaisten kohdalla tätä periaatetta ei tulisi noudattaa? Hamas, sen enempää kuin palestiinalaishallinto tai alueen aiemmat arabijohtajat, eivät ole koskaan halunneet alueelle ratkaisua, joka mahdollistaisi Israelin olemassaolon. Olemme nähneet useita rauhanehdotuksia, Land for Peace, alueenluovutusehdotuksia, enemmän kuin prinsessa ja puoli valtakuntaa, mutta ne on kaikki torjuttu palestiinalaishallinnon puolelta.
myös YK:n 29. marraskuuta 1947 tehdyn päätöslauselman, joka mahdollisti Britannian mandaatin jälkeen sekä juutalaisvaltion että arabivaltion perustamisen. Juutalaiset johtajat tarttuivat tuohon mahdollisuuteen. Arabijohtajat eivät halunneet edes keskustella YK:n selvitysvaiheessa siitä mahdollisuudesta. Heille juutalaisten oma valtio tuolla alueella oli silloin liikaa, ja se on ollut sitä kaikki nämä 75 vuotta, jota Israel on enemmän tai vähemmän joutunut väkivallan pelossa ja uhan alla elämään. YK:sta sen verran vielä, että sen ja sen jäsenten antisemiittinen luonne tulee esiin YK:n yleiskokouksen päätöslauselmissa. Vuoden 2015 jälkeen Israeliin on kohdistunut 140 tuomitsevaa päätöslauselmaa, kun näiden vuosien aikana kaikki muut 192 YK:n jäsenmaata ovat saaneet osakseen 55 tuomitsevaa päätöslauselmaa. Ehkä kaikista käsittämättömin päätöslauselmien muoto tulee Maailman terveysjärjestöltä WHO:lta, joka vuodesta 2015 on tuominnut ainoastaan Israelia vastaan olevia päätöslauselmia, ei mitään muita kansoja vastaan. Kun me katsomme Suomen suhtautumista Israeliin, Suomi on osallistunut vuoden 2015 jälkeen 138 Israelia koskevaan äänestykseen, josta Suomi on pidättäytynyt 30 kertaa. Teki sen myös eilen. Suomi on äänestänyt Israelia vastaan 108 kertaa. Ja puolustanut Israelia 0 kertaa. Ministeri Essayah, tämän seurakunnan edessä kysyn sinulta. Vietkö terveiset pääministeri Orpolle ja ulkoministeri Valtoselle? Kyllä, eikä eilinen ollut hyvä alku. Eilinen oli hyvä alku, mutta sieltä puuttuu vielä se puolustava kannanotto Israelin puolesta. Ja uskomme ja rukoilemme, että tämä hallitus voisi tehdä sen, mitä mikään aiemmin suomalainen hallitus ei ole tehnyt. Kiitos Saara. Jerusalemissa sijaitseva vainojen museo ja maailman holokaustikeskus Yad Vashem ylläpitää rekisteriä niin sanotuista vanhurskaista tai oikeamielisistä kansakuntien joukossa. Righteous among the nations. Eli ei-juutalaisista henkilöistä, jotka todistetusti pelastivat juutalaisia natsien kynsistä toisen maailmansodan aikana. Tällä hetkellä tuossa rekisterissä on 28 217 nimeä. Lähtökohtaisesti näiden vanhurskaiden määrä, oikeamielisten määrä tuntuu mittavalta, mutta kun sitä vertaa Euroopan tuolloiseen 500 miljoonan väestöön, ymmärtää, kuinka harvat eurooppalaiset auttoivat juutalaisia lähimmäisiä. Vain 0,006% Euroopan väestöstä, eli yksi ihminen noin 17 000 kansalaista kohtaan, auttoi juutalaisia naapureita. Saksassa heitä oli vielä harvemmassa, yhteensä 651, eli yksi oikeamielinen
106 000 saksalaista kohtaan. Tutustuin tuohon rekisteriin opiskellessani Yad Vashemissa, Jerusalemissa keväällä 2017. Ja jouduin kysymään itseltäni, olisinko minä ollut noiden 28 217 ihmisen joukossa. Olisitko sinä ollut noiden oikeamielisten joukossa 80 vuotta sitten? Saman kysymyksen esitän itselleni tänä päivänä ja esitän sen myös teille. Haluatko sinä olla tänä päivänä oikeamielisten joukossa? Ei pelkästään, että tulet kirkkoon ja osoitat läsnäolollasi ja sydämessäsi siunaat juutalaista kansaa, vaan oletko valmis puheisiin, sanoihin ja tekoihin tässä ajassa, joka niin paljon järkyttävällä tavalla muistuttaa 80 vuoden takaisia tilanteita. Siinä, missä holokausti oli äärimmäinen tragedia Euroopan juutalaisille, joista 2/3 murhattiin, se oli myös historian häpeällisin ajanjakso Euroopalle, Yhdysvalloille ja kristilliselle kirkolle, joka salli tuon kaiken tapahtua silmiensä edessä. Historia kutsuu tänään meitä olemaan vanhurskaita, oikeamielisiä, nousemaan kansakuntien joukosta, seisomaan juutalaisten ja israelaisten ystäviemme rinnalla, pitämään esillä holokaustin muistoa, vastustamaan antisemitismiä, ettei holokaustia koskaan enää tapahtuisi. Raamatussa Ruutin kirjassa Ruut sanoo koskettavasti juutalaiselle Anupilleen Noomille, kun tämä on menettänyt poikansa ja kehottaa miniänsä lähtemään talostaan. Ja Ruut vastaa, älä pakota minua eroamaan sinusta ja lähtemään luotasi. Minne sinä menet, sinne minäkin menen. Ja minne sinä jäät, sinne minäkin jään. Sinun kansasi on minun kansani ja sinun Jumalasi on minun Jumalani.